Sjöblom Antti Helsingin kaupungin pelastuslaitokselta, turvallisuuskouluttaja, eli arjen turvallisuuden matkasaarnaaja. Omasta kytköksestä Lappiin sen verran, että ex-anoppi on Näkkäläjärveltä, missä on tapahtunut Suomen suurin porovarkaus. Eilän suku ei ollut se, joka siinä hävisi, eli sen takia me ei siellä päin olla käyty. Mikä on hätätilanne? Hyvin paljon lehdissä on ollut sitä, miten Lapin pelastuslaitos on kyllästynyt turisteihin, jotka eivät osaa pitää itsestään huolta. Rakkojalassa soitetaan 112. Ei jaksa kävellä, soitetaan 112. No, se mikä meillä täällä Helsingissä ei ole hätätilanne, jos on rakkojalassa, vieressä löytyy apteekki. Jos ei jaksa kävellä, täällä on Uberit, Boltit, Taksi Helsingit, Helsingin taksit, sun muut, kaikki sun muut vastaavat, kaikki tämän tyyppiset. Lapissa asiat on vähän eri tavalla. Jos olet epävarma, soita 112. Hätäkeskuslaitoksessa hyvin koulutetut hätäkeskuspäivystäjät, jotka noudattavat heille annettuja protokolleja, jotka ovat kirjoittaneet alueen pelastuslaitos, alueen ensihoito sun muut. He päättää sitten, laitetaanko sinne apua vai ei. Vaikka miten puhutaan siitä, että tulee turhia soittoja, meillä hätäkeskus blokkaa ne, että jos olette yhtään epävarma, niin soittakaa. Kuitenkin varustautukaa, kun menette sinne Lappiin. Älkää menkö just ostetuilla Salomonin kengillä tai jollakin muilla vastaavilla ja tietäkää teidän omat kunnot sun muuta vastaavaa. Miten me soitetaan hätäpuhelu? Soita 112. Odota rauhassa. Vastaa kysymyksiin. Sieltä tulee paljon kysymyksiä, mutta jokaisella kysymyksellä on oma tarkoituksensa. Hätätekstiviestin pystyy lähettämään, mutta se vaatii sen, että sinne rekisteröidytään. Puhelun jälkeen pidä linja vapaana. Varsinkin kun te olette siellä Lapissa. Täällä näin me lähdetään saman tien. Pakoputki punaisena painetaan kohti teidän luota. Lapissa se on erilaista. Rovaniemen jälkeen sieltä ei löydykään enää sitten vakinaista pelastuslaitosta. Siellä on kyllä asema, missä on vakinaisia työntekijöitä, mutta on niin vähän, että ne ei pärjää yksin. Siellä pitää ottaa, että sinne tulee vapaaehtoiset. No mistä sinne lähdetään? Lähdetäänkö pohjoisesta, etelästä, mikä asema lähtee? Millä me lähdetään? Tai he lähtee? Vai pistetäänkö sinne helikopteri? Missä Lapissa on lähin päivystävä pelastushelikopteri? Sodankylä. Ei ole. Rovaniemi. Rollo. Sodankylästä on rahat loppu. Siinä on se ongelma. Siellä mennään edelleen lahjoitusrahoja. Valtio ei katso tarpeelliseksi, että Lapista tarvitsee ihmisiä pelastaa Rovaniemen pohjoispuolelta. Voi olla, että se tulee Norjasta. Mutta niin kuin tuossa oli just puhetta, niin pitäkää se virtapankki sillä, että siellä on oikeasti sitä virtaa. Tuota soitetaan, kysytään. Missä siellä oot? Missä kunnossa siellä oot? Mitä siellä on tapahtunut? Pääsetkö siirtymään sinne? Sun muuta. Saatetaan jopa kysyä, että mitkä siellä on olosuhteet. Tosiasia on se, että ihminen kävelee puron yli paremmin kuin mönkkäri. Mönkkäri aika nopeasti, jos se alkaa pohjassa olla vettä, niin se lähteekin vähän sivuttaa ja sun muuta. Missä kunnossa siellä on purot? Päästäänkö myös sinne yli sun muuta vastaavaa? Kaikki nämä on hyvin tärkeitä kysymyksiä. Saanko mä kysyä? Totta kai. Siinä vaiheessa, kun sinne hätäkeskukseen soitetaan, niin jakautuuko ne tehtävät sitten ikään kuin pelastuslaitoksen ja poliisin välillä? Malta. Kaikkeen vastataan. Okei, selvä. Mutta hyvä kysymys. Mutta miksi meidän pitäisi ladata se 112 Suomi-applikaatio? Se nopeuttaa hätäpuhelun käsittelyä. Siinä tulee suoraan ne tiedot, mitä hätäkeskus tarvii siitä soittajasta. Nopea ja varma paikannus. Aikoinaan Karjaalla istuttiin paloasemalla ja sieltä tuli bling blong hätäilmoitus ja
kaikki yksiköt Skogbystä Kirkkonummelle asti, mitkä on jäänyt meren rannalla, niin ulos. Me oltiin niin kuin, noni, Estonia 2 vähintään. Sitten tuli hälytysilmoitus. Vene uppoamassa Kallioisen saaren rannassa 40 minuuttia Hangosta Helsingin suuntaan. Mä otin, no niin, olisiko mitään tarkempaa? Ei oo. Kaverilla ei ole mitään plotteria, ei ole merikarttaa ajaa sitä reittiä, minkä iskä on opettanut, ei ole mitään hajua missä on. Hetken aikaa etittiin ennen kuin löydettiin, mutta vene ei ollut enää siinä vaiheessa pinnalla. Ei tiennyt missä on. Nopea ja varma paikannus. Kaikki meistä on katsonut James Bondin leffoja. Siellä jos se katsottaisiin, niin nyt tuolla ylhäällä olisi satelliitti, joka kertoo, että mun kännykkä on tässä, sun kännykkä on tossa ja sun kännykkä on tuolla. Muutama vuosi sitten vielä uusissakin puhelimissa pahin, mitä mä itse tiedän, niin 7 kilometrin heitto. Ei ole varmaa. 112 saadaan toimintaohjeita, vaaratiedotteita, palvelunumeroita. Eikä pelkästään se, että me pystytään soittamaan sille 112. Sieltä löytyy palveluiden alta meripelastus. Jos me päätetäänkin Kemin kohdalla, että eipäs me lähetäkään Lappiin, että mennään tuohon kalaa merelle. Se on meripelastus, joka sitten vastaa siitä, kun tullaan pelastamaan. Poliisin neuvonta. Siinä vaiheessa, kun auto on murtauduttu, ollaan ajettu poron päälle, muita vastaavia, sieltä löytyy poliisin neuvontanumerot. Kriisipuhelin. Siinä vaiheessa, kun Vesa-Matti Loirin Lapin kesä jää soimaan koko ajan päähän, pää alkaa kivistää, on sentään joku numero, mihin soittaa ja pyytää apua. Myrkytystietokeskus. Siinä vaiheessa, kun pyykinpesuaine ja suola menee sekaisin. Ulkoministeriön päivystys. Jos mennäänkin Norjaan, Ruotsiin, siellä käy jotain, tai ulkomaan reissuilla. Tienkäyttäjän linja. Siinä vaiheessa, kun ajetaan siihen routavaurioon ja auto on rikki ja halutaan varoittaa muita, soitetaan tienkäyttäjälle. Tuolta löytyy vaikka mitä ihmeellisimpiä. Plus se, että tänä päivänä, kun me puhutaan siitä kriisiajasta, että Suomi valmistautuu siihen. Jos meille tulee oikeasti kriisiaika, tuota kautta rupeaa tulemaan myös muita tiedotteita. Ensiapuohjeet. Ensiapua ei voi kerrota koskaan liikaa. Missä puhelimissa tuo 112 toimii? Se toimii kaikissa puhelimissa, mitkä te ostatte Suomesta. Jos te tilaatte jostakin kiinalaisesta halpatuontiliikkeestä, en yhtään tiedä mikä siellä on toimintajärjestelmä, se voi olla herraties mikä tahansa. Mutta jos te ostatte puhelimen Suomesta tai Euroopan unionista, toimii aivan varmasti. Toimiiko se ulkomailla? Kyllä. Silloin kun me ollaan EU:ssa. Ahvenanmaalla, toi meidän ihana itsenäinen saari tuossa vieressä. He ovat nyt vasta tulossa tähän samaan hätäkeskusjärjestelmään, mikä Suomessa on. Siellä aikaisemmin ollut suurin piirtein niin kuin ruutupaperilla nämä asiat. Ahvenanmaalla vieläkään ei vaadita kaikista paikoista edes tien osoitetta. Vaan siellä puhutaan edelleen se Anderssonin navetasta se seuraava iso kivi ja siitä vasemmalla. Mutta siellä toi paikkatieto myös tulee sinne. Eurooppalaisissa standardeissa, älkää kysykö mikä, mä en pysy niissä perässä, mutta siellä on se, että 112 Suomi-sovellus antaa sen tiedon sen kohdemaan hätäkeskuslaitoksella. No miksei se käynnisty automaattisesti? Koska ihmisellä on oikeus hänen omiin tietoihinsa, johon liittyy myös kaikki mitä sä puhelimella teet, sun muuta. Meidän pitää antaa se oikeus, että hätäkeskuslaitos saa tiedon siitä teidän paikasta, sun muusta vastaavasta tarkemmin kuin mitä se oma puhelin sen tiedon antaisi. Sovellus kertoo sille puhelimelle, että hei, nyt se on ihan ok, että me annetaan nämä tiedot sinne. Puhelurajapinta, niin kuin sä puhuit, näitä rajapintoja on tosi paljon noissa tietojärjestelmissä ja niiden on toimittava.
koska muuten tulee just niitä sun mainitsemia pilkkuhäiriöitä sun muita. Miksi mä joudun syöttämään puhelinnumeron, niin eikö siis sitä tiedetä, mitä tietoja musta välittyy. Sieltä tulee vain ja ainoastaan se, että se puhelinnumero lähtee sinne. Sieltä ei tule tietoja mistään muusta. Siellä ei tule henkilöstä niin kuin luettelua, että tämä henkilö on soittanut tällöin ja tällöin ja tällöin hätäpuhelun. No miksi se sovellus sitten seuraa paikkatietoa myös siellä taustalla? 112 on erittäin kehittynyt järjestelmä. Kun te annatte sille luvan, niin se laittaa sen alueen vaaratiedotteet. Pari yötä sitten Janakkalasta teillä olisi tullut tietoa, että siellä on ilotulitus tarjolla, kun siellä palaa ilotulitekontti. Siellä tulee liikennetiedotteita, että hei, Kehä Ykkösellä kolari, se muuten tulee joka aamu se tiedote, jos ei kukaan ole huomannut, sun muuta vastaavaa. Mutta kaikki nämä, vain ja ainoastaan, jos te annatte sille järjestelmälle luvan. Ja niitä ei todellakaan kerätä pilveen, että kuka on liikkunut missäkin. Se ei meitä kiinnosta. Paikannus. Miten paikannus toimii? Se ottaa sen GPS-paikannustoiminnon, mikä teidän puhelimessa on, ja se välittää sen. Toi applikaatio itsessään ei ole minkäännäköinen karttasovellus, se ei ole minkäännäköinen GPS-sovellus, vaan se aktivoi sen sijainnitiedon välityksen 60 minuutin ajaksi. Koska tänä päivänä tilanteet on liikkuvia. Verrattuna, jos joku teistä on sen verran harhauskoinen, että omistaa Applen niin sanotun puhelimen, se antaa sen vain kerran sen tiedon. Ja jos te olette jossakin liikkuvassa tilanteessa, niin se täppä jää siihen ilman applikaatiota. Androideissa on pikkasen erilainen. Pienen hetken jälkeen se rupeaa oksentamaan sen tiedon puolen minuutin välein. Aina sinne tuntiin asti. Ja tämä on erittäin hyvä, jos siellä katsotaan sitä karttapohjaa. Mä olen eksyksissä. Vähän zoomataan Eerikas tietojärjestelmä. No joo, no kävele 500 metriä pohjoiseen, niin sä tuut tielle. Sitä pystytään seuraamaan. No niin, nyt se pitäisi olla siinä. Joo, niin onkin, kiitos. Tai jos te ootte Lemmenjoella veneessä, jossa moottori sammuu ja teistä tuleekin matkustaja, samalla tavalla se näkee, mihin te olette menossa. Voi kertoa, mitä maisemia on vasemmalla ja oikealla puolella. VGS 84. 3 desimaalin tarkkuudella, mediaani 11 metriä. Etelä-Suomessa päästään ihan muutaman metrin tarkkuuteen. Ei vaadi datayhteyttä. Ei tarvi olla se päällä. Se pistää siinä sen applikaation kautta sen automaattisesti menemään. Ja yllätys, yllätys, niin kuin kaikki nämä elektroniset paikannuslaitteet toimii parhaiten ulkosalla. Mutta jos 11 metriä, se riittää meille. Vastaus kysymykseesi, että jos sieltä alkaakin tulla muita koordinaatteja, siinä vaiheessa mä hyvin nopeasti rullaan mun viranomaisradiosta semmoisen puheryhmän, millä mä oon yhdessä rajavartiosta ja kysyn niiltä, että suomenna mulle tää. Toi ei oo meidän matematiikkaa. Meillä on raja, joka osaa oikeasti. Noin rajan johtokeskus pystyy sitten paikantamaan sen meille ihan tarpeeksi tarkasti. Että suutarin lapsilla ei ole kenkiä, jokainen pysyköön lestissä ja niin edespäin. Niin se on helpointa, että kysytään niiltä, jotka oikeasti noita asioita pyörittelee. No, jos retkeilijä on kadonnut, apuva, mä olen eksyksissä. Hei, meidän Pertti lähti sienne, ei ole tullut takaisin. Poliisi vastaa. Poliisilla on se johtovastuu. No, kaikki tietää, Suomessa ei ole montaakaan poliisia. Siinä hyvin nopeasti soi puhelin
sinne lähtee Vapepa. Jos ollaan siellä Vätsärissä tai jossain, raja tulee tai rajan kopteri ja pelastustoimi. Mä oon sitten tekoälyllä tehty kuvia, että uskaltaa laittaa naamuja sun muuta, että tossa ei ole mun työkaveri, vaikka se on joskus eksynytkin. Mutta silloin se on poliisi, joka siitä vastaa. Mutta Suomessa viranomaisten yhteistyö, varsinkin tuolla harvaan asutulla alueella, se on aika jouhevaa. Siellä kyllä tunnetaan naamasta ja äänestä kaikkia. Osataan tehdä töitä. Mikäli retkeilijä on loukkaantunut, se on ensihoitojohtainen tehtävä. Jos me puhutaan Lapista, niin Lapin hyvinvointialueen ensihoito vastaa siitä. Heillä ei ole mönkkäriä, heillä ei ole moottorikelkkaa. Heillä on valta pyytää virka-apua pelastustoimelta, jolla näitä löytyy, poliisilta, rajavartiolaitokselta. Hyvin usein siinä käy, että teille soittaa ensihoidon kenttäjohtaja tai alueen ambulanssit. Mikäs sulla on se ongelma? Miten tästä nyt selvitään? Sen jälkeen ruvetaan miettimään, että miten teidät saadaan sieltä pois. No, onko joku joskus ollut Lapissa sillä, että koko retken aikana on ollut puhelimessa kenttää? Eli olette käyneet siis laskettelukeskuksenkin ulkopuolella. Niin, kyllä. Mitäs me sitten tehdään? Noustaan korkealle paikalle. Mutta entäs kun jalka on poikki tai vatsaa vääntää tai jotain, ettei päästäkään? Älä ikinä mene yksin. Ennen lähtöä. Mä veikkaan, että tässäkin porukassa on aika hyvää tietoa, että mikä liittymä toimii missäkin päin. Nyt on näitä kaiken maailman halpaliittymiä sun muita. Muistakaa, niille ei ole tukiaseman tukiasemaa. Yleensä sellaiset firmat, joilla on omat tukiasemat sun muuta, niin ne on luotettavampia. Eli? Elisa. Sonera, DNA, tämän tyyppiset. Okei. Okay. No missä se on toiminut viimeisen kerran? Vaikka meidän se kännykkä on siellä lämpimässä povarissa sun muuta, niin aina silloin tällöin kannattaa katsoa, että onko tässä kenttää. Sitä se on meilläkin. Siinä on limppu, edesmennyt työkaverini kodan päältä konsultoimassa lääkäriin. Tuo oli ainoa kohta, missä oli minkäännäköistä kenttää. Lapissa asiat on eri tavalla kuin täällä. No mitä sitten soitetaan ulkomailta suoraan Suomen hätäkeskukseen? 112-sovellus toimii taaskin. Sieltä valitsee palvelut, ihan alareunassa ulkomailta yhteys Suomen hätänumeroon, tai jos on hyvä numeromuisti, voi soittaa suoraan +358 9229 70908. Ihan ei tule heti mieleen ainakaan mulla. Ja toinen, missä tää voi olla, että joudutte soittamaan, on se, että jos te tuutte sinne mun kotiseudulle Lappeenrantaan, varsinkin Nuijamat sun muuta, missä Venäjällä saattaa olla vähän voimakkaammat tukiasemat ja sun muuta, niin siellä onkin eri operoija kännykässä kuin pitäisi. Niin toi on semmonen, että silloin toi menee suoraan hätäkeskuslaitokselle ja sieltä vastataan. Tuossa oli just puhetta tuosta GPS-häirinnästä sun muuta, mutta ainakin tuolla Lappeenrannan seudulla, varsinkin kun ollaan siinä 10 kilometrin rajalta, niin aikoinaan se erittäin nopeasti nappasi se signaali sieltä toiselta puolelta. Tietotekniikka on ihan kivaa, mutta ei se vielä täydellistä ole. Lyhyt kysymys. Ilman muuta. Se on ulkomailla ja sitten mulla on 112-sovellus, mutta jos jostain syystä mä en ymmärtäisi, osaisi sitä siellä soittaa, niin voiko ton äskeisen vitirimpsun soittaa ihan vaan tavallisesti? Voi. Kiitos. Silloin se menee sinne. Ja Suomessa on otettu vastaan puheluita
Odotas hetki, se oli Madagaskarin rannikolta. Siellä oli suomalainen vene, joka joutui pulaan ja eihän niillä ollut mitään, niin ne soitti satelliittipuhelimella Suomeen ja sieltä sitten taas otettiin tietoja ja yhdistettiin Madagaskarin hätäkeskukseen sun muuta vastaavaa. Kyllä nämä on semmosia, että nämä ei ole ennen kuulumattomia asioita, että joudutaan vähän kikkailemaan. Tuossa on tekoälyn kuva ruotsalaisesta matkailijasta, Korean retkeilijästä. Ruotsissa 112 on yleinen hätänumero. Se on hieman erikoinen. Sieltä muun muassa saa yhteyden päivystävään pappiin. Et siellä on aikalaiset palvelut. Heillä on oma SOS Alarm 112 applikaatio, mitä voi käyttää. Mutta jos te soitatte Ruotsissa 112, niin sieltä vastaa Ruotsin SOS Alarm-sentraalit. Jos me mennään Norjaan. 112 poliisen, siellä vastaa poliisi. He ottaa vastaan sen hätäilmoituksen, totta kai. Mutta 110 siinä vaiheessa kun teltta palaa, 113 siinä vaiheessa kun on jalka kipeä. Venäjän kanssa tällä hetkellä meillä on yhteistyössä haasteita. Jos te soitatte jostakin Vätsäristä tai vastaavasta, en tiedä yhdistyykö 112 mihinkään. En tiedä saatteko sieltä minkäännäköistä palvelua. Suosittelen käyttämään 112-applikaatiota ja sieltä soita ulkomailta Suomeen. Mutta onko mahdollista ikään kuin estää sitä, että puhelin siirtyy niin kuin Venäjän verkkoon? Puhelimen asetuksista sä voit estää sieltä verkkovierailut. Okei. Okay. Mutta vaikuttaako se sitten siihen 112-sovelluksen toimintaan? Ei vaikuta. Joo. Siinä on vaan se, että sitten sun pitää olla todellakin semmosessa, et ole niin lähellä Norjan verkkoa tai Ruotsin verkkoa, koska silloin se sitten ei yhdistä niihin. Niin. Ja jos meillä on semmoinen ongelma, että se ei löydä verkkoa, ei millään, niin yksi keino, mitä te voitte tehdä, kännykkä pois päältä. Laskette 5, käynnistätte sen uudestaan. Siinä vaiheessa, kun se kysyy PIN-koodia, siinä on myös soita 112. Painatte sitä, niin silloin se kytkeytyy mihin tahansa verkkoon, mihin se puhelin saa itsensä kiinni. Silloin se on ihan sama, että oli teillä minkä yhtiön SIM-kortti siellä sisällä. Se ottaa yhteyden siihen, mihin se saa kiinni. Miten estää ongelmat? Vähän nippelitietoutta. Kuinka paljon Suomessa on ongelmia? Tuossa puhuttiin, siis retkeilyssä ei lähdetä koko Suomeen ratkaisemaan. Tuossa oli se etsintä. Kuinka monta tehtävää koodilla etsintä hätäkeskuslaitos antoi viime vuonna Suomessa? 22 600. Ei, pikkasen vähemmän. 350. Vähän enemmän. No 500. 535 etsintää, joita poliisi johti. Kuinka paljon Lapissa oli maastopelastustehtäviä viime vuonna? Eli me tiedettiin, missä me ollaan, mutta siellä oltiin vähän ongelmissa, että oli jalkaglesana tai jotain muuta vastaavaa. Pelkästään Lapissa vähän vaille 1000. Silloin kun tuolla on sesonki, se on päivittäistä. Ivalo, Utsjoki, tuolla noin. Ja kauas semmoiseen keikkaan menee. 7 tuntia on keskiarvo. Siitä, että sieltä lähdetään hakemaan joku jontkasta tuomaan takaisin. No miten me estetään, ettei meistä tule tilastotiedettä? Tunne omat taidot, kunto ja varusteet.
Älä lähde semmoiseen säähän, mihin sulle ei ole kamoja, mistä sulle ei ole kokemusta. Älä, vaikka hienosti täällä mainostettiin, älä ikinä luota pelkästään elektronisiin vehkeisiin. Aina paperikartta. Tutullakin reitillä voi eksyä. Varsinkin jos olet kaverin kanssa, jonka kanssa höpötät. Jaksanko mä tehdä karhunkierroksen? Jaksan. Jaksaks mä tehdä sen huonossa kelissä? En tiedä. Vesillä me sanotaan, että hyvä kippari selviytyy semmoisesta tilanteesta, mihin erinomainen ei joudu. Osaatko sitä sanoa, että kuinka usein sitten ihan pelkällä neuvonnalla ikään kuin saadaan tämmöinen ongelma ratkaistua vai? Siitä mulla ei ole tietoja. Joo, okei. Okay. Toivottavasti usein. Silloin ihmisillä on hyvä olla. Tiedä, että apu ei ole lähellä. Lapissa tunti on lyhyt aika. Mä aikoinaan kävin Ivalon VPK:lla pyörähtämässä siellä ja tutustuin siihen paikalliseen letkuliiterin väkeen. Ja kerran ne soitti mulle. Kari soitti. Mä sanoin, että onko sun räikät takana, että oot sä keikalle menossa? Joo, mutta ei tässä mitään hätää ole. 120 kilometriä on matkaa mennä katsomaan, kun Norski ajoi auton mereen. Mä olin, että hetkinen, toi on sama juttu, kun mä lähtisin täältä Heinolaa keikalle. Haagasta Heinolaan. Se on niinku ihan niille normikeikka. Mä olin, että herra siunaa. Entä jos Lapissa autiotuvissa on kerran vuodessa ripuliepidemia? Entäs jos se iskee muhu? Onko mulla tarpeeksi WC-paperia ja jaksaks mä kävellä sillä, että nesteet ei pysy sisällä? Entä jos mulle tulee rakko? Onko mulla laastaria? Entäs jos sää tuleekin päälle? On etupainotteinen. Suomalaisen miehen viimeiset sanat on, kyllä mä vielä vähän aikaa tätä jaksan. Oli se sitten rintakipu tai mikä tahansa. Sama juttu tuolla. Jaksaks mä oikeasti tästä taukopaikalta seuraavalle, jos mulla vähän niin kuin alkaa olkapäistä tuntuu rinkka tai polvi vähän klesaa? Vai lyhennänkö mä matkaa? Nautin tässä näin. Pistän tulet, otan sitä pannukahvia, jonka mä osaan keittää paremmin kuin kukaan muu, koska eihän kukaan nyt myönnä, että se huonoa pannukahvia keittää. Mieti aina sitä, että entä jos, ja sitten vielä, että kuitenkin etupainotteisesti, nyt on se hetki, että nyt on parempi kääntyä takaisin. Nyt se alkaa näyttää siltä, että mun teltta ei kestä tätä, mä menen tupaan. Siellä on niitä kaiken maailman hienoja paikkoja, mitkä ei ole reitin varrelta sun muuta. Mutta miettikää, että jos teidät joudutaan tulla siellä kesällä mönkkärillä tai talvella kelkalta hakemaan. Vai meneekö se siihen, että pakko laittaa kopteri? Onko se oikeasti sen arvosta? No, mä tiedän itse vastauksen, on se kyllä, mutta miettikää sitä. Sanopa pieni yksityiskohta, jos tiedät, kuinka paljon keskimäärin semmoinen kopterievakuointi maksaa? Lähdetään siitä, että kopterin lentotunti on tällä hetkellä 16 000 euroa. No paljon te siitä maksatte? Ette te maksa siitä mitään. Aivan. Siinä vaiheessa, kun se tehdään se päätös, niin se tulee valtion piikkiin. No, kopterievakuoinnit. Osa niistä on aiheellisia, mutta onko ketään evakuoitu Nuuksiosta? Hyvä, sitten mä uskallan kertoa. Kyllä se pikkasen herätti hämmennystä, kun meille tuli keikka, että Nuuksiossa syksyyönä on retkeilijät, jotka on nähneet karhun ja karhun jälkiä. Siinä ruvettiin miettimään, että mitä me tehdään. Siinä vaiheessa virkavalta ilmoitti, että he eivät pysty takaamaan meidän turvallisuutta, eli pelastuslaitos ei lähde mönkkärille, sillä hakemaan otetaan raja, joka sen hakee. Sieltä käytiin 2 hakemassa helikopterilla.
Seuraavana päivänä suurriista, mikä tämä SRVA, porukka meni sinne katsomaan ja löysi Ilveksen jäljet. Siinä vaiheessa kun mietittiin kopterievakuoinnin järkevyyttä tommosessa, mutta nämä on just tämmöisiä, että mitä sä teet. Yleensä se on helpompi laittaa se kopteri kuin sanoa se, että ei laiteta, mutta tää on tätä. Ladatkaa se 112 Suomi-sovellus. Se antaa teille ilmaisiksi aikamoisen tietopaketin, 11 metrin tarkkuus, mikä riittää meille. Verrattuna siihen 200 metriä, mitä tulee siitä, että lähdetään soheltamaan noilla longituuteilla, langituuteilla ja minuuteilla ja sekunneilla sun muuta. Se antaa selkeän pisteen. Tossa on avun tarvitsija. Jos te annatte noin koordinaatit, viranomaiset joutuu siirtämään sen järjestelmältä toiseen. Näpihäiriön mahdollisuus, kaikkea muuta. Toi menee suoraan meidän yhteiseen tietojärjestelmään, mikä me pystytään jakamaan kaikkien viranomaisten kesken. Kysyttävää. Onko se vähän turhaa etupainotteista mennään hankkia satelliittipuhelin? Ei. Sillä sä saat yhteyden. Jos sä oot taivas alla, etkä ole luolassa, sä saat sillä yhteyden. Se on erittäin hyvä, se on ammattilaistason vehje. Ja kallis. Kaikki on kallista. Mutta en todellakaan pidä huonona, varsinkin jos sit lähdet tonne noin niin reittien ulkopuolille sun muuta. Ja tonne oikeasti niin tunturilappiin. Näitähän on näitä hälytysjärjestelmiä erilaisia. Me tullaan nyt yhdestä kuulemaan niin kuin sun jälkeen, eli tästä Garminin InReachista. Mutta sitten mä oon nähnyt esimerkiksi sellaisen ihan pienen kaulassa roikkuvan hätälähettimen, jolla ei voi tehdä mitään muuta kuin hälyttää sitä apua. Ja se menee sitten jonnekin, en mä tiedä, Yhdysvaltoihin. Elikkä mitä kautta niin kuin sit tällaisten erilaisten hätälähettimien viesti tulee pelastuslaitokselle? Tuleeko ne merivartiostoon? Tällä hetkellä Suomessa markkinoidaan palovaroittimia muun muassa sillä tavalla, että kun niistä tulee yhteys vartiointikeskukseen, he ovat ainoita, jotka voivat välittää tämän eteenpäin. Ei pidä paikkaansa. Kuka tahansa voi antaa sen ilmoituksen. Jos se menee Amerikkoihin, Amerikoista tulee tieto Keravan hätäkeskukseen, joka on kansainvälinen yhteyspiste näissä. Miten se tieto tulee? En tiedä. Mitä siinä tietopaketissa tulee? En tiedä. Se on se, mitä lukee siinä, kun sä hankit siinä printillä, että mitä siinä on. Noin yksisuuntaiset. No, satelliittipuhelimen kanssa käy erittäin hyvin Breitlingin ilmailukello, missä on myös hätälähetin sun muuta kaikkea ton tyyppistä. On tietysti hienoja fiiniä, kaikkea sen tyyppistä. Mitä se tekee? Se on sama juttu kuin e-call. Sama, mikä nykyään autoissa on se, että kun ajetaan kolari, niin se lähettää sen. Niistä 1/10 on oikeita keikkoja, kaikki muut on turhia. Oma mielipide on se, että jos te hommaatte semmoisen järjestelmän, hommatkaa kaksisuuntainen. Siinä voi lähettää sen viestin, että olen loukkaantunut tai joku muu tämän tyyppinen. Se lähtee siitä automaattisesti. Sieltä tulee viesti takaisin. Varmista hälytys, varmistan. Näitä on mitä ihmeellisimpiä järjestelmiä. Me ei pysytä noista perässä. Sen takia se on just se, että mihin se viesti menee, mihin se sieltä välitetään. Siihen pitää olla selkeä vastaus. Se, että se menee jonnekin ja joku tekee jotakin, se ei riitä mulle. Ja just se, että pystytäänkö sillä niin kuin lähettämään tarkempaa tietoa. Pystyykö he kertomaan suoraan, mikä koordinaattijärjestelmä heillä on käytössä. Jos et sä saa vastauksia, älä hanki. Ympäripyöreät vastaukset tuommoisessa on kaikkein pelottavimpia. Toivottavasti vastasin kysymyksiin. Kyllä. Onko muuta?
miten ylipäätään, riippuu tietysti alueesta, missä liikutaan, mutta esimerkiksi tuolla itärajan pinnassa, niin mä oon useat kerrat nähnyt karhunjälkiä ja jätöksiä. Olen mä nähnyt karhun kiinni, mutta en mä koskaan mihinkään soittanut. Niin, on ihmisiä, jotka käyvät itärajalla, on ihmisiä, jotka käyvät Nuuksiossa. Vastaako kysymykseesi? Sitä mä ajattelin vähän, että riippuu kyllä alueesta. Niin, kyllä. Mutta toi on just se, että jos ihminen on siinä tilassa, että hän ei pysty tekemään rationaalisia ratkaisuja, niin pakko sinne apua laittaa. Tämä on ikävä kyllä kasvava trendi ihan arkipäivässäkin tämä, että joudutaan menemään yksinkertaisesti asioita katsomaan. Muita kysymyksiä? Toivottavasti tämä antoi teille jotakin. Ei muuta kuin turvallisia hetkiä niin arjessa kuin retkeillessä. Muistakaa järki päässä ja nauttikaa. Kiitos. Kiitos.